Mich kocht das aus. Das. Okay. Okay. An Internet. Das war noch nie. Oh no. Oh mein Gott, das war nie Business Nice, Alter. Look how flashy. Mä näytän, että se olisi rapperi, mä voisi olla silleen, tiiätsä. Siis tää on niin outo, koska tuota... Nämä on Spacein muijat, noin. Ja mä oon silleen, okei, missä mun seuraava palaveri on? Ja sit mulla on niin söpö loukku ja tää on oikeesti tosi kiva. Ja tää sopii oikeesti sulle tosi hyvin. Sopii se sopii. Mut tähän lukkiin se sopii tosi hyvin. Siis mä voisin ehkä itekin. Joo, siis mä voisin ikin kuvitella Ernaalla silleen, tulis arkipäivänä vielä silleen, että sillä olisi tällainen villamekko tai villakangastakki. Mut toi kinda sopii sulle oikeesti. Niin sopii. Okei, tää sopii, mut mä en ehkä ite. Niin, sillä... se ei oo sun tyyli. Se ei oo mun tyyli. Mulla on tällainen punamusta, ei oksaa mustaa, ei. Ei, se on viininpunainen, sametti. Ihan superhieno takki. Sit mulla on pipo, mä en ikinä käytetty yli pipoa, että mä oon jossain Lapissa. Mutta mulle ei sovi pipo, mitä ootte mieltä, kommentoikaa alle. Mun mielestä toi sopii Terjalle oikein hyvin. Okei. Ja muutenkin tää matchaa, kato vähän se. Joo, ehkä mun pitää käydä ostamassa kans sit joku uusi pipo. Jep. Sit mulla on tällainen Off-Whitein paita. Ja sitten tällaset... Mun lemppari housut. Joo. Siis on ihan mun lemppari. Ja ne on siis super mukavat tunnet ja kielossa. Ahaa. Joo. Tosi kivat. Joo. Mistä sun tää mekko on? Sarasta. Oikeesti? Kyllä. Shout out Saralle. Mut joo, hei, kommentoikaa alas, mitä ootte mieltä näistä tyyleistä. Kumpi sopii? Okei. Sopii enemmän. Kyllä. Paistaa aika hieno. Kaksi ihan eri muija. Mut oikeesti, kommentoikaa alas, mitä mieltä ootte Derjan piposta. Mun mielestä sopii täydellisesti. Kyllä, kyllä. Jes, siinä oli nämä meidän kaikki asut. Kommentoikaa alle, että mitkä oli teidän lempparit. Mikä oli sun lemppari noista? Mun lemppari oli siis se ihana musta setti, se eka. Siis se oli niinku niin mun oma teissä. Niin oli. Joo, sun pitää hommata sellainen. Todellakin. Mikä sun lemppari oli? Mulla oli ehkä se sun juhlatyyli. Se oli super ihana. Se musta outfit myös. Ja... Vai oli se laukku? Ja se laukku, kyllä. Annetaan hetki sille. Ja sitten mä tykkäsin niistä treenijutuista. Ne oli kans superkivät, mitä itsekin tilata. Ermakaksikoodi. Kyllä. Tästä. Joo. Siis tää on mun lempparityyli. Mut niin kuuma. Kyllä. Siis me ollaan kummankin ihan hiässä täällä, kun me kuvataan tää video. Te pipoja auto yhtä asiaa. Jep. Oliks joku sellainen nyt, kun sä mietit jälkikäteen, että mitä sä et käyttäis? Joo. Se juhlapäivä. Sä tiesit. Joo, sä vastasit tää niin hyvin. Kyllä. Joo. You know me. Joo. Mikä oli semmonen, mitä sä et käyttäis? No, kyllä mä voisin käyttää kaikki. Mm. Ei mulla oikeastaan mitään semmoista, mutta mä oon edelleen sitä mieltä, että toi pipo ei sopinut mulle. Ei, mutta oikeesti, tää pipo niinku on niin lämmin, että nyt kun meillä on tää näin talvi, niin teks on niin ihanaa laittaa pipo päähän. Plus se, että niinku tuolla on niinku, tai että jos on niinku likaset hiukset, niin että sä laitat vaan sen pipon päähän, kukaan ei tiedä. Nobody knows. Kyllä. Hei, laittakaa peukut pystyyn, jos tykkäsit tästä videosta. Mikä kelaamassa mun kanava? Kyllä. Mä laitan linkin tonne alas meidän toiseen yhteisvideoon. Ja jos tykkäätte näistä, niin me voidaan tehdä varmasti myös tulevaisuudessa yhdessä. Joo. Kaikkea kivaa. Joo. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Moi! Nähdään. Moi.